aloitellaan tiedotustilaisuutta. Arvoisat median edustajat ja joukkueen jäsenet ja muut mukana olevat, tervetuloa tähän tiedotustilaisuuteen. Ajatuksena on nyt sitten katsastaa nyt tulevia sarjakausia lauantaina käyntiin. Kansallinen liiga ja sitten viikon päästä lauantaina puolestaan Veikkausliiga, ja molemmissa otteluissahan kaudet käynnistetään täällä kotikentällä Väre-areenalla. Aloitetaan tilaisuus ensin nyt sitten tavallaan esittelemällä KuPSin valmennusjohto, naisten joukkueesta mukana päävalmentaja Olli-Pekka Ojala ja miesten joukkueesta päävalmentaja Simo Valakari. Tulevaan kauteen Olli-Pekka Ojala, pari päivää aikaa, klassiset kaksi aamua jäljellä. Miten levollinen mieli nyt kohti uutta kautta? Joo, Simo puhui eilen siitä mielenrauhasta, niin on oikeasti tosi niin kuin semmoinen rauhallinen fiilis ja hyvät viikot tuossa takana. Ja ollaan niin valmiita kuin voidaan tässä vaiheessa olla, ja sitten peli kerrallaan lähdetään eteen. Et mukava päästään pelaamaan. Nyt pre-season kausi, voi sanoa, että vaiherikas, ihan suoraan sanottuna vaikeakin. Korona ei ole myöskään KuPSia jättänyt rauhaan. Miten oikeastaan nämä poissaolot niin harjoituskentältä kuin sitten pelikentältä, miten niistä ollaan selvitty? Tosi hyvin, että tehty uudet suunnitelmat ja päästy niiden mukaan sitten menemään. Ja vähän viime aikoina vielä muutaman pelaajan kanssa ollut vähän sairastumisia, mutta ei missään nimessä ole. Ei ole mikään niin kuin millekään tekosyy, että tilanne on erittäin hyvä joukkueessa. Ja niin kuin sanoin, että valmiudessa ollaan aloittaa lauantaina kausi. Otetaan viereen sitten Simo, ettei Simo pääse ihan tylsistymään, niin samoilla linjoilla ihan oikeastaan aikalla käsikädessä nämä pre-seasonit on mennyt, vaikea ollut niin miesten kuin naisten joukkueella. Miten Simo summaisit pre-seasonia tähän asti? Joo, no eihän tämä helppoa pidäkään olla, että sehän tekee tästä sen makea homma ja ehkä Opo vastasi tosi hyvin noihin kysymyksiin, että ainoa mitä haluan lisää, mistä ollaan myös juteltu, ja kun tämä tilanne on ollut, mikä on ollut koko ajan, niin se on tosi tärkeää, että meillä seuralla, meillä valmentajilla, meillä pelaajilla on tosi selkeä suunnitelma. Se on tosi tärkeää, että meillä on tosi selkeä suunnitelma, mihin me halutaan mennä. Mutta ehkä vielä tärkeämpää näinä aikoina, mitä on tapahtunut nyt, että se suunnitelma on joustava. Että me ollaan pystytty mukautumaan niin seurana, joukkueena, pelaajina, me ollaan pystytty mukautumaan siihen päivittäiseen tilanteeseen. Ja mun mielestä me ollaan erittäin hyvin onnistuttu siinä, ja sit se vie meidät sinne, minne me ollaan. Ja tärkeet muistaa, kun aina puhutaan tästä kauden aloituksesta, ja se on hieno tietynlainen kliimaksi pitkän harjoittelukauden jälkeen, mutta eihän missään nimessä hommat lopu siihen. Että tämähän on prosessi. Nyt tulee se yksi peli, 27 pelistä, mitä Veikkausliigassa on, ja mä toivon, että nyt kun kausi alkaa meillä ja kun me lopetetaan se huhtikuussa, me ollaan parempi joukkue kuin mitä me ollaan nyt. Eli se on prosessi, kehitetään koko ajan sitä touhua. Terveystilanne usein kiinnostaa myöskin KuPSin kannattajia ja sidosryhmiä. Mikä on miesten joukkueen terveystilanne näin reilu viikko ennen sarjakauden alkua? Erittäin hyvä, että viime kauden pitkäaikaispotilaat Otso Virtanen ja Saku Savolainen, ollut kiva nähdä poikia hymyilemässä tuolla joukkueen mukana jo kentällä, että ne on uudet pelaajat meille, että saadaan uudet vahvistukset siitä, ja muuten kaikki on kondiksessa. Sama kysymys sitten viereen, Opo, kaksi aamua nyt kauden alkuun, niin mikä on terveystilanne? Joo, tuohon oikeastaan vähän sama, että viime kaudelta niin kuin tullut pitkäaikaispotilas Tarjaki Jakubowski on palannut niin joukkueharjoittelun mukaan, ei ole vielä ihan täysillä mukana, mutta oletettavasti, että pääsisi tuossa touko-kesäkuussa jo varmasti pelaamaan. Ja muuten niin terveystilanne on silleen hyvä, että pari tosiaan sairastunutta, joiden kanssa ei vielä lauantaina oteta silleen, ei kiirehtä siihen, mutta he on mukana sitten Oulun pelissä. Erittäin hyvä tilanne on meillekin. Sinun alaisuudessa Kuopion Palloseura on totuttu näkemään äärimmäisen viihdyttävänä joukkueena, hyökkäysvoimaisena joukkueena. Viime kaudella myöskin puolustus saatiin aika hyvin sementoitua, niin onko samat merkit myöskin tulevalla kaudella? Kyllä se on, että me tietoisesti on tuotu pelaajia, jotka pystyy siihen meidän pelaamiseen antamaan lisää. Et esimerkiksi Sireni Siskokset niin tuo valtavasti siihen meidän hyökkäyspelaamiseen ja totta kai auttaa myös puolustuspelaamista. Ja sitten uusia pelaajia puolustuslinjaa ja uudet maalivahit, niin se taas tuo siihen
toiseen päähän lisää laatua. Et kyllä meidän, niin kuin, tämä on monesti aina sanonutkin, että meidän pelitarkoitus on tehdä maaleja. Niin ihan varmasti siihen niin kuin pystytään tällä kaudella. Ehkä mikä erottaa sen, niin et viime kaudesta, niin nyt se maalimäärä, uskon, että jakaantuu. Et kyllä kenttä voi tehdä samat maalimäärät, mutta jakaantuu niin kuin useammalle eri pelaajalle. Et se ei tule niin kuin tietyille pelaajille, että sitä tulivoimaa löytyy niin kuin laajemminkin. Mikä on merkittävin muutos viime kautta pelillisesti vai onko sellaista? No kyllä se on toi, että me pystytään kyllä vielä entistä enemmän mun mielestä kontrolloimaan ja hallitsemaan sitä peliä pallonhallinnan kautta. Ja lisää se, kuten sanottu, pari pelaajaa selkeästi siihen, mitä me haluttiin keskikentällä, niin se on monipuolistanut sitä hyökkäyspelaamista edelleenkin. Et entistä enemmän ei olla niin kuin tiettyjä hyökkäjien varassa ehkä, vaan että sitä monipuolista maalintekovoimaa löytyy sieltä keskikentältäkin. Siirretään jälleen viereen Simo Valakari. KuPS nyt tässä talvikaudella on näyttänyt ehkä aloituksen vielä monipuolisemmalta, tietyllä tavalla vaarallisemmalta kuin viime vuonna, niin minkälaisia asioita takana on? Niin molempiin suuntiin. Jokainen kausi on ihan erilainen ja meillä on erilainen joukkue, mikä meillä oli viime kaudella. Ja tämä meidän yhteinen matka, mitä ollaan nyt tehty nämä 3-4 kuukautta ja mikä alkaa nyt tämä Veikkausliigakausi, niin tämä joukkueen pelaaminen, sehän muovautuu siihen, mikä on parasta meille ja mitä peli pyytää, mitä vastustaja vaatii meidän tekemään. Ja siksi on hirveän vaikea sanoa, että joo, me pelataan, tullaan pelaamaan näin. Mä haluaisin ja uskon, että me halutaan pelaa viihdyttävää jalkapalloa, me halutaan pelaa faneille, peleissä täytyy tapahtua asiat, siinä pitää olla tunne, siinä pitää olla intohimo, mutta tietyllä tavalla se pelaaminen näiden meidän loistavien pelaajien kautta, se muovautuu siihen meidän tapaa tehdä asioita. Että on turhaa verrata, mitä me tehtiin viime kaudella. Totta kai siellä on paljon asioita, mitä me tehtiin hyvin, halutaan ottaa ne mukaan tähän kauteen. Paljon asioita, mitä meidän täytyy kehittää. Mainitsit, että peli on ollut monipuolisempaa. No se on ehkä myös ollut monipuolisempaa sen takia, että viime kauden pelaajat, vahvempia pelaajia, parempia pelaajia, mitä oli viime kauden, kun ollaan pelattu yhteen. Meidän uudet vahvistukset, jotka on tullut, tuonut lisää laatua siihen. Ja totta kai jalkapallo kehittyy Veikkausliigassakin. Siellä on hyviä joukkueita, hyvin valmennettuja joukkueita. Jos on kovin yksitoikkoinen joukkue, niin aika äkkiä pystytään vahvuudet ottaa pois. Et siksi ollaan yritetty niinku saada erilaisia vivahteita siihen meidän peliin. Ja välillä pre-seasonin onnistunut paremmin, välillä nähty, että näitä asioita voitais tehdä sillä lailla. Mutta silti se perusta, mitä me ollaan. Me ollaan KuPS ja me halutaan vähän rokata tätä hommaa ja se on edelleen meidän tavoite. Tämä loppuun on kysymys ennen kuin siirrytään aiheessa vähän eteenpäin. Nika Sitsinava, uusi georgialaishyökkääjä, pelasi nyt keskiviikkona Mikkelin palloilta vastaan viimeisen varttitunnin. Taisi olla kahdet joukkueharjoitukset alla ja taisi toisella kosketuksellaan kentällä tehdä maalin. Vakuuttava sisääntulo, minkälainen hyökkäjä mukana on nyt? No ehdottomasti laadukas pelaaja ja tämähän on tämä jalkapallo ollut raadollisuus ja tai ilona asiat, kausi alkaa ja kaikki, mutta mitä tietyllä tavalla, mitä maailmassa tapahtuu, niin tulee tietyllä tavalla se jalkapallon raadollisuus tähän, että kaveri viettänyt viimeiset 3 viikkoa pommisuojassa ja taistellut elämästään. Ja tietyllä tavalla me oletetaan, että hän tulee tänne ja alkaa heti tekemään maaleja ja alkaa heti paukuttaa ja ulottuu kaikki muut. Eihän jalkapallot mennä ihmisiä kanssa. Mutta oli niin makeeta nähdä, mitä jalkapallo tekee ja mikä täytyy muistaa. Jalkapallo tuo sen ilon. Että hän pääsi pelaamaan, näki sen aidon ilon silmistä, kun tuli, että pääsi treenaamaan pari treenin jengin kanssa, teki eilen sen maalin. Että tätä varten tämä ilon hommaa, minkälainen hyökkää meillä on, mä toivon laadukas, me tiedän, että laadukas tulee auttamaan meitä paljon. Mä tiedän tässä vaiheessa kysymyksiä päävalmentajista. Oikeastaan seuraavaksi jatketaan päävalmentajien kautta Kuopion palloseuran joukkueiden kapteenistojen julkaisemiseen ja samalla myöskin esittelyssä on KuPSin kauden 2022 komeat kelta-mustat paidat. Olli-Pekka Ojala, ole hyvä. Joo, miehillä 3 kapteeni, meillä kokonaisuudessaan 4 pelaajaa kuuluu kapteenistoon ja pieni muutos niin kuin viime kauteen, että tämän vuoden kapteeni niin Kappilä Kuevas toista kautta tuota meillä ja osoittanut sillä omalla niin kuin tekemisellä, että ansainnut sen ennen kaikkea sen
pelaajien kunnioituksia ja luottamuksia, ja me valmentajat ollaan sitten oltu kyllä ihan samoilla linjoilla. Että aika automaattinen valinta, että Käpi jatkaa kapteenina, ja, tai siis jatkaa kun nousee kapteeniksi, ja sitten kapteenissa jatkaa aina Kröger, Nanne Ruuskanen ja Veera Varis. Simo Volak. Joo, ja tämä kapteenin valinta sen voi tehdä monella tavalla, että sen voi valmentaja valita, sen voi pelaajat valita, ja mä oon nähnyt sen asian niin, että kapteenisto on niin tärkeä asia mulle, että mä oon valinnut tämän meidän vuoden kapteeni, niin kuin oli viime vuonnakin, ja valintaan kohdistunut Henri Toivomäki, Anto Popovic ja Paolo Ricardo. Ja mä oon tosi ylpeä ja kiitollinen, että nämä pojat hyväksyivät sen kapteeniston kapteenina olemisen roolin. Nimittäin ei tule jättää teille ole helppoa, että tiedätte paljon mä vaadin, ja te olette se mun tietynlainen tuommoinen jatkokäsi sinne joukkueeseen, ja teillä on iso vastuu ja tekeminen siinä, että me taistellaan se meidän yhteisen päämäärän edestä. Ja niin kuin mä sanoin, mä oon tosi tyytyväinen meidän kapteenistoon, ja uskon ja tiedän niin kuin sama naisten joukkueessa, että siellä on koppi täynnä liidereitä ja niin pitääkin olla, mutta jonkun täytyy kantaa se kapteenin nauha, ja tosi tosi tyytyväinen meidän valintoihin. Henkka ja Käpi, can you stand up? Gabby, one question for you. You have now been named for the captain of the team. What does that mean for you? For me, that just means that my teammates trust me, and honestly, I take that role really seriously, and I want to be the leader and just like the role model for my team, whatever that may be, whether it's on the field or just leading through example or through my voice, but I'm really proud of that. Can you describe yourself as a leader? I think I do everything I'm supposed to. Really, I'm just like, I'm super competitive, so in the practices I try to go as hard as I can always, and I hope that inspires other players to do the same. And then I also hope that I'm someone that people can come and talk to if they're having any problems on the field or outside of the field. I think it's just important to try to keep us like a close-knit team, so then we can see success on the field. Thank you, Gabby. Henri Toivomäki, joukkueen kapteenina tulevaan kauteen. Minkälaisia ajatuksia kapteenin nauha hihassa herättää? No, totta kai se on niinku etuoikeutettu asema, mutta että myös tällaisessa joukkueessa, niin kuin Simo sanoi, niin meillä on joukkue tavallaan, mikä johtaa myös paljon itse itseään, että ei siinä ole niinku... Siinä on se hyvä puoli, että se jakaantuu se vastuu tosi, tosi hyvin, että huikea etuoikeus ja mahdollisuus. Minkälainen joukkue nyt sitten itsellesi on kipparoitavana? No, meillä on tosi monipuolinen joukkue, mikä on täynnä hyvin persoonia ja huikeita persoonia. Että on eri puolilta ihmisiä, mutta selkeästi on sellainen, joka puhaltaa yhteen hiileen. Että se tulee olemaan voimavara tänne. Samalla myöskin nähdään tosiaan tämä Kupsin tulevan kauden peli asu Henkan päällä, niin minkälaisia ajatuksia oikeastaan, jos paidasta voi jotain kertoa, niin mitä kerrot siitä? No, tämä on huomattavasti kevyempi kuin viime kaudella, mikä on tosi, tosi mukava ja tulee olemaan tällä kaudella niin kuin helpottamaan kesän pelejä. Et istuu hyvin ja tuntuu, kun ei olisi mitään päällä. Ja näyttää hyvältä totta kai, että ei ole mitään valitettavaa. Se on vapaattuna. Kiitoksia. Thank you. Kiitos. Tässä vaiheessa oikeastaan nyt voidaan päästää myöskin päävalmentajat ja pelaajat jatkamaan, ja otetaan sitten seuraavaksi oikeastaan sinne piinapenkkiin Kuopiolle palloseuran hallituksen puheenjohtaja Markku Haatikainen. Kiitos. you need to also take a Nika with you guys. Yeah. This Saturday. Yeah. Käy vaan siihen istumaan. Markku Vine Raatikainen, oikeastaan ennen kuin mennään tähän viralliseen aiheeseen, niin olette nyt toiminut noin puolisen vuotta Kupsin hallituksen puheenjohtajana, niin minkälaista aikaa viimeinen reilu puoli vuotta on ollut?
No, jalkapalloromantikolle niin täydellistä aikaa, että menestyvä seura, iso sellainen, sitten nähdä arjesta ja vähän syvemmältäkin, että missä mennään, niin olla lähellä joukkuetta, lähellä hallintoa, meidän sidosryhmiä, niin kyllä mä niin oikeasti oma unelmani elän tässä, että uskon vaan. Hieno homma. Minkälaisia unelmia ehkä tulevaa kautta kohti? No niitä on paljonkin ja meillä on viime kaudelta sellainen niin kuin korttisarja löydä pöytään, että jos samaan suuntaan mennään, kaikki on niin kuin ansaittava joka peli, joka tilanne joka pelissä on ratkaiseva, mutta ei meillä mitään syytä silleen on nöyristelläkään, mutta ollaan siinä mielessä nöyriä, että lähdetään kyllä niin kuin varmasti pelaamaan joka pelissä voitosta ja niin kuin Simo totesikin, niin tulokset tulee sitten sen tekemisen kautta. Sitten itse oikeastaan tähän pääaiheeseen, miksi minäkin nyt siinä oikeastaan olen tässä tiedotustilaisuudessa. Nyt julkaistaan myöskin merkittävä yhteistyösopimus, niin Markku, ole hyvä, pääset kertomaan, että mistä on nyt sitten kysymys. Kyllä, ja ottaisin nyt Sannan ja Janne tänne, eli Puma Finland Oy:n edustajat paikalla. Ja pyydän teitä tähän istumaan, me sainat nämä paperikin tässä, vieraat istuu ja isännät seisoo nyt tässä tapauksessa, mutta jos mennään taustoihin puolin ja toisiin ja Puma kertoo omalta näkökulmaltaan, niin suomalaisittain Pukso on varsin merkittävä seura, että tuossa hetki sitten junioripuolen ja Jari tuu myöskin tänne, Jari Koistinen, junioripuksin toiminnanjohtaja mukaan, niin liikutetaan päivittäin noin 1900 rekisteröityä pelaajaa, siihen valmennusjohto, joukkuejohtajat, niin mennään yli 2000. Ja tämä on tämmöinen asia, kun mietitään meidän arkea ja meidän duunia ja harjoittelua, niin me tietysti tarvitaan parhaat mahdolliset välineet siihen arkeen. Ja meillä on upea tilanne tämän suhteen, että me on tehty pitkään yhteistyötä jo aikaisemmin Puman kanssa. Nyt 10-vuotisjakso eletty, aika hienoakin vaihe, että seura on kehittynyt. Koko ajan tulee uusia pelaajia, tyttöjalkapallo liittynyt mukaan. Myöskin Euroopassa niin kuin varsin pitkään niin kuin touhuttu ja nautittu tästä menestyksestä yhdessä. Ja kaikilla hyvillä asioilla on sitten tapana aina jossakin määrin paperilla niin kuin tulla siihen hetkeen, että pitää miettiä, että mitä on saavutettu ja mitä tehdään jatkossa. Ja löysimme toisemme tosi helposti ja ollaan niin kuin nyt siinä positiivisessa tilanteessa todella pitkä jatkosopimus tekemässä. Ja tuossa vuodenkin päästä 2023 siintelee sellainen kuin 100-vuotiskausi seuralle ja tätäkin kohti mennään yhdessä. Eli näissä merkeissä niin ollaan nyt tässä ja todella kiitollisia siitä, että löydettiin tie ja ennen kaikkea se, että myöskin seura-arvot, yhteisöllisyys, jatkuvuus, niin tässä todentuu myöskin kumppanikartin kautta se, että yksi tärkeimmistä, keskeisimmistä tekijöistä arkeen, mutta muutenkin resurssien luojana on tässä mukana ja muutenhan meillä kumppanikartti koostuu peräti 350 eri toimijasta. Kaikille sijansa ja kaikki tärkeitä, mutta tietenkin kun ymmärretään, että pallot, kentät, systeemit, peliasut, muut varusteet, niin tämä on kyllä oikeasti se yksi keskeisimmistä. Minkälaisia ajatuksia sitten Puman puolelta? No kiitos ensinnäkin ihanista sanoista. Meillähän on tosi pitkä yhteistyö ja me ollaan erittäin onnellisia siitä, että me saatiin hyvä pitkäaikainen jatko sille. Ja tämä sopimus on Pumalle erittäin merkittävä. Ja jos miettii sitä markkinointisopimuksena, niin näin mittavaan sopimukseen on aika vaikea päästä kansainvälisen brändin kautta, ellei siellä ole myös tulevaisuudessa ihan selkeästi nähtävissä menestystä myös naisten ja miesten puolelta. Ja sitten tietenkin tämän menestyksen lisäksi kyllä me nähdään myös se, että seura on kasvanut hienosti, jäsenmäärä on kasvanut, seuran dynaaminen, mutta myös sen seuran yhteiskunnallinen vaikuttavuus, joka siellä taustalla on, se on erittäin merkittävä. Ja niin kuin Markku toi tässä äsken esille, niin seuran ja meidän brändin arvot kohtaa hienosti toisensa. Ja me ollaan sitoutuneet tekemään yhteistyötä nyt ja tulevaisuudessa. Että kiitos luottamuksesta ja me ollaan todella innollisia, onnellisia, että päästään jatkamaan sopimusta. Kyllä. Tämä vielä Jari Koistinen Juniori Kupsin puolelta, niin sinun kommentti sitten myöskin tähän Pumaan liittyen. No joo, itse olen ollut alusta lähtien tässä
Puma-keissä mukana silloin, kun ensimmäisen kerran Puma tuli Kupsin alle ja nähnyt tämän kehityksen ja yhteistyön kehityksen kaiken kaikkiaan. Ja oikeastaan tässä itse näen niin kuin ison arvona sen, että kun puhutaan siitä, että me tehdään jatkuvaa yhteistyötä ja pitkäaikaista yhteistyötä, niin varmaan tämän sopimuksen, että me pysytään niissä omissa arvoissa, niin yksi iso arvo on siinä, että me luotetaan siihen, mitä me on tehty ja tehty hyvin. Niin se jatkumo nyt tässä näkyy tässä sopimuksessa. Joo, ja näin, jos nyt sitten huipennetaan tämä, niin paperit on moneen kertaan plärätty ristiin rastiin. Ja tässä näin hienosti koreografiana pidetään ihan nimetkin, niin kuin virallisesti on tämä meidän pitkäaikainen jatko. Mennään sillä lavastusta vähän kyyryä siihen. Okei. Ylikö näkyy, vaikka on seisaa? Kiitos. Tai itse asiassa viimeisenä aiheena nyt tähän iltapäivään sitten napataan jutuille Kuopion Palloseuran toimiston päällikkö Juuso Hartikainen. Ja Juba on meillä pitkälti vastuussa näistä, no ei vastuussa, mutta Juballa on iso kämmenjälki näissä meidän ottelutapahtumissa ja myöskin fanituoten myynnissä, niin oikeastaan mennään ehkä näiden ottelutapahtumien kautta ihan semmoinen lyhyt yhteenveto, että mitä on nyt sitten kaudella 2022, onko mitään sanotaan merkittäviä muutoksia edelliseen kauteen, miltä tuleva tapahtumakalenteri näyttää? No suurempia merkittäviä muutoksia ei siinä mielessä, että meillä on hyvin toimiva konsepti olemassa. Nyt tietysti edellisen kausin verrattuna, niin uskomme ja toivomme, että meillä ei enää koronaa täällä ole rajoittamassa tilannetta. Että nyt on tehty suunnitelmat, lipunmyynnit, muut sillä ajatuksella, että nyt päästään palaamaan siihen normaaliin. Totta kai on varaa skenaarioita, että jos kävisi, että tulee rajoituksia, mutta tällä hetkellä mennään siihen, että ollaan siinä normaalitilanteessa, myydään liput ihan normaalisti ja muilta osin siinä. Seuralle järjestävänä organisaationa varmastikin sinällä helpottaa aina se, että mitä enemmän ennakkolipun ostaneita ottelutapahtumaan tulijoina on, niin miten korona on vaikuttanut tähän jakoon? Mitenkä paljon ostaa ennakkolippuja versus sitten ostaa tuosta ovelta? Se on vaikuttanut hyvinkin paljon siihen, että ennen koronaa suurempi osa lipuista myytiin ovella. Ostopäätös todennäköisesti tehtiin silloin samana päivänä. Nyt se koronan aikana, osin korona-aikaan pakotettunakin, kun jouduttiin lippuja varaamaan paikkoja etukäteen. Me jouduttiin pitämään turvavälejä katsomossa muuta, niin sillä perusteella ihmiset on entistä enemmän oppineet ostamaan lippuja ennakkoon, joka on erittäin positiivinen asia. Asia, mikä myöskin kiinnostaa luontaisesti, kausikorttimyynti, nyt kun veikkausikauden alkuun taitaa tänään olla 9 aamua, niin missä mennään kausikorttimyynnin suhteen? Kausikorttimyynti on
itse asiassa tänään sen juuri tarkistin, niin nyt ollaan siinä viime vuoden tasolla ja nyt on nähtävissä selkeä piikki, koska pelit alkaa viikon päästä, vähän reilu viikon päästä, niin luonnollisesti nyt on hyvä piikki käynnissä ja hyvälle näyttää sen. Niin, onko kausikorttimyynnissä jotain tiettyä numeraalista tavoitetta ja oikeastaan ehkä pystyykö tällä hetkellä vetämään jotain johtopäätöksistä, mihinkä kausikorttimyynnissä tullaan yltämään siihen mennessä, kun kausi alkaa? No, sen voisi muotoilla näin, että viime vuonna myyttiin semmoinen, tai kausikortteja oli liikkeellä noin 1100, että nyt mennään siitä yli kyllä ihan mukavasti. Joo, eli nyt kun päästään koronan jälkeen taas peleihin tulemaan, niin palataan sillä tavalla vanhaan tyyliin, että järjestetään tämmöinen seurayhteisöpeli 12.5. KuPS Haka-ottelu, johon me sitten koko meidän seurayhteisö marssii tähän peliin tuolta toiselta kentältä. Ja se on ollut meillä semmoinen perinteinen tapa näyttää sitä omaa juniorikaartia täällä pelissä ja nyt se otetaan sitten taas tähän toimintaan mukaan. Joo, tää on tosi hieno juttu ja oikeastaan Veikkausliigassa laajemmaltikin on ollut teemana tämmönen paluu pelikentille, paluu katsomoihin teema ja tää on tavallaan osa sitä ja meidän vastausta tähän teemaan. Että mikä ei ole niin hieno kuin nää Sankon joukon junioreita mielellään heidän vanhempiakin tuolla kentällä laidalla kannustamassa omaa kaupungin joukkuetta hyviin suorituksiin. Se on hienoa ja ilmeisesti näin on alustavasti puhuttu, että vastaavat on sitten vähän syksymällä, johon sitten yritetään myös kutsua vähän laajemmin seurayhteisöä, eli tämän alueenkin seurat mukaan tähän jalkapallopäivään. Ja sillä tavalla saadaan sitten levitettyä tätä jalkapallon iloa sanomaan vielä laajemmin.